on ehkä jo unohtunut monen teidän mielestäni, mutta nostan sen tässä esiin, koska se on niin härski esimerkki hyvä veli korruptiosta. Meidän entinen pääministerimme Katainen tilasi huippukalliin tutkimuksen, surullisen kuuluisen sinisen kirjan, filosofi Pekka Himaselta, hänen omalta kaveriltaan. Kilpailutettiinko sitä tutkimusta jossain? No ei kilpailutettu. Tarvittiinko sitä tutkimusta? No ei tarvittu. Oliko siitä tutkimusta jotain hyötyä? No ei ollut hyötyä. Sen jälkeen Soini on usein sanonut myös näin. Sen jälkeen kapteeni eli pääministeri Katainen jättikin uppoavan laiva. Näytti esimerkkiä, että miten isänmaan politiikkaa hoidetaan. No sitä hoidetaan juoksemalla pakoon Brysseliin, EU-huippuvirkaan, korkean palkan edessä. Minä en katso tällaista toimintaa hyvällä. No, tämä tilalle tullut nykyinen pääministeri, tämä twiittailijamies, ei ole ikävä kyllä ollut paljon parempi. Meidän nykyinen pääministerimme on intohimoinen liittovaltion kannattaja. Hän ajaa sitä federalismia, josta minä puhun, kun minä sanon, että EU ei saa kasvaa ja meidän ei tule antaa enää sitä ripaustakaan suomalaista päätöksentekovaltaa sinne EUlle. Pidetään se valta täällä kotimaassa. Kyllä suomalaiset osaa parhaiten pitää Suomen asioista huolta ja tietää, mitä Suomen kansa tarvii. Sitä ei tiedetä Pariisissa eikä Berliinissä eikä Brysselissä. Ongelma on nimenomaan siinä, miksi se syy, miksi kokoomuksen kannatus täällä laskee ja perussuomalaisten kannatus nousee, niin se on juuri se, että kokoomus ajaa sellaista eliitin etua edistävää valtapolitiikkaa, joka ei kuuntele tavallista kansaa. Kokoomus ajaa huippurikkaiden etuja. Perussuomalaiset ovat sanoneet, että tavallisten kansalaisten veroprosentti pitäisi saada huippurikkaiden tasolle. Nykyinen politiikka samaan on syyllistynyt myös työväenpuolue SDP. Ehkä tämän vuoksi perussuomalaiset on nykyään suurin työväenpuolue. On poistettu varallisuusvero. On tehty osinkoverojärjestelmä, joka on täysin epäoikeudenmukainen. Ei tässä hommassa ole mitään järkeä, kun täällä on meitä kävelykatu täynnä ihmisiä ja me maksetaan veroja eri perustein sen mukaan, että ollaanko me osakeyhtiöomistajia vaiko ei. Mun mielestä tämä ei ole oikein. Mä omistan osakeyhtiön, mutta en mä halua, että mua siinä henkilökohtaisesti mitenkään suositaan, vaan mä haluan, että kaikille on sama verotus. Nykyinen osakeyhtiöverotus, jonka SDP ja kokoomuksen pojat on kabineteissa Wahlroosin ja muiden kanssa tehneet, niin se on semmoinen, että se suosi yli 150 tonnia osinkoja nostavia. Kuinkahan moni täällä nostaa yli 150 tonnia osinkoja? Sitten voidaan miettiä, että onko hallitus kansa-asialla vai onko se eliitiasialla. Minkä takia varallisuusvero on poistettu? Eikö se nyt ole oikeudenmukaista, että kaikkein parhaiten tienaavat antais kortensa tähän kekoon? Meillä on pääministeri tällä hetkellä. Ei ole onneksi enää kauaa. On uusi pääministeri kylläkin. Toivottavasti Timo Soini. Meidän nykyinen pääministeri, joka on saanut oppinsa EU:sta. Hän on EU:n kasvattipoika. Hän tulee kyllä pitämään EU:n eduista aina huolta yli Suomen etuja. Siitä voitte olla varmoja. Hän kannattaa Turkin EU-jäsenyyttä. Minä sanoin, että Turkki nyt ei ainakaan EU:hun kuulu. Ei sinne ehkä kuulunut Kreikkakaan. Ainakaan euroa. Pelkäänpä, että nyt tämä keskustan huumoiltu vaalivoitto, joka tapahtuu Varsinais-Suomen ulkopuolelle, koska täällä Varsinais-Suomessa on sen verran älykästä ihmistä, että ne ei mene keskustan imagopolitiikkaa. Sipilä on ollut aika hiljainen. Sipilä on ollut hiljainen ja kerännyt kannatusta. Sipilä ajattelee, mitä hän sanoo, ettei hän vaan sano, mitä hän ajattelee. No minä vähän pelkään, että miljonääri Sipilästäkään ei saada semmoista pääministeriä, joka kansaa kuuntelee. Timo Soini on ollut rehellinen pitkän linjan kansanmies ja minä uskon, että Timo Soinista saataisiin Suomelle semmoinen isänmaallinen pääministeri.
Vanhat puolueet on laskussa. Ne on laskussa, koska ne on ajanut epäisänmaallista politiikkaa. Me perussuomalaiset, me ajetaan politiikkaa suomalaisen edun puolesta. Mitä täällä oikein tehty viimeisen 4 vuoden aikana? On käytetty aika, niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, sote-sotkuihin ja kuntien pakkoliittämiseen ihan toissijaiseen projektiin, kun täällä pitäisi tehdä työnteko kannattavaksi. Täällä pitäisi ajaa suomalaisen asiaa. Täällä pitäisi saada niin, että ne suomalaiset työpaikat ei katoa sinne Viroon ja Kiinaan. Tavio puhuja oikein. Siellä on rouva, joka puhuu asiaa kyllä. Hallitus laittaa köyhät kyykkyyn, siksi tarvitaan suurin työväenpuolue perussuomalaiset hallitukseen. Just näin. Mitä täällä on 4 vuoden aikana oikein tehty? Tietenkin päällimmäisenä tulee mieleen, että hallitus ei ole tehnyt 4 vuoden aikana mitään. No se on se, mikä mulle tulee päällimmäisenä mieleen. Mutta onhan täällä tehty huonoja ratkaisuja. Täällä on lakkautettu varuskuntia. Meillä on Venäjä vieressä, joka karhu siellä vähän ikävä kyllä myrisee. Toivottavasti on talviunalla vielä meidän suhteen. Mutta. Täällä on varuskunnat lakkautettu. Puolustusta on rappautettu. Perussuomalaiset sanoo, että me tarvitaan uskottava maanpuolustus. Sen takia me tarvitaan lisää myös maanpuolustusmäärärahaa. Siitä ei päästä yli eikä ympäri. Vanhat puolueet poisti jalkaväkimiinat. Vanhat puolueet liittyivät Ottavan jalkaväkimiinat kieltävään sopimukseen. Se oli hölmöveto. Se oli erittäin hölmöveto. Tiedättekö mitä? Jalkaväkimiinat, se on puolustusase. Jalkaväkimiina on kuin aita. Jos sulla on semmoinen naapuri kuin Venäjä, niin kyllä kai sä haluat pitää aidan siinä rajalla. Perussuomalaiset ainakin haluaa pitää siinä aidan. Me käytetään niitä viuhkapanoksia, kun mies tulla huutelee. Ja me halutaan jalkaväkimiinat. Me säilytään jalkaväkimiinat toivottavasti vielä varastossa ja meillä on ne käytössä. Mutta kyllä siitä Ottava sopimuksesta täytyy irrota. Täytyy meidän pitää puolustus kunnossa, hyvät ihmiset. Ja puolustus täytyy pitää kunnossa ilman NATOa. Sen mä sanon suoraan nyt. Mä en kannata NATOa. Mä oon sitä mieltä, että meidän tehdään NATOsta selvitystä. Tehdään kunnollinen selvitys, sitten sitä mietitään. Ja asiasta täytyy tehdä kansanäänestys. Enää ei voida mun mielestä niin kuin 2015 ajaa semmoista politiikkaa, että kansaa ei kuunnella. Kyllä kansanäänestyksiä täytyy uskaltaa järjestää tiukimmista asiasta. Miettikää euroa, miettikää eurovaluuttaa. Onko Ruotsi eurovaluutassa? No ei ole. Ja kenellä menee paremmin, Suomella vai Ruotsilla? Onko Norja eurovaluutassa? No Norjalla niillä on vähän öljyäkin, mutta ne ei ole eurovaluutassa. Ja paremmin menee, hyvin pyyhkii. Talousasiantuntijat sanoivat, että eurovaluutta ei olisi kannattanut mennä. No totta kai nyt tulee joku aina, kun sanoo, että hei, mä käyn Kanariansaarilla tuolla. Mä haluan käyttää euroa, kun en mä muuten osaa vaihtaa sitä pesoa siellä Kanariansaarilla. No joo, onhan siinä eurossa varmaan tämmöisiä hyviä puoliakin. Mutta ottakaa huomaa, että euro on tuhonnut meidän viennin kilpailukykyä. Meidän vienti takkuilee. Meillä on vientitase alijäämäinen. Vienti täytyy saada ylijäämäiseksi ehdottomasti. Mä uskon täysin merkantilistiseen taloustieteeseen, eli siihen, että kuinka paljon valtio täällä vaihtaa keskenään, niin jollekin aina tulee sitä voittoa. Ja nyt Suomi on ollut siinä häviävänä osapuolena tässä. Se johtuu osittain myös eurovaluutasta, koska Suomi on aina pahojen lamojen tullen pystynyt devalvoimaan omaa valuutaa ja laittamaan viennin vetämään. Tällä hetkellä siihen ei pystytä. Suomi tarvitsee uudet hävittäjät. Miksi niitä ei teidän mielestäni voi ostaa Venäjältä? Lisäksi puolustusmäärärahoja on karsittu. Mutta kun puhutaan turvallisuudesta, turvallisuus on meille tärkeintä. Jos mut valitaan, niin mulle tärkeimpi prioriteetti on tietenkin turvallisuus. Ulkoinen turvallisuus, sisäinen turvallisuus. Mä oon puhunut molemmista yhdessä, koska tämä turvallisuusasia on todella tärkeä ja se ei ole ehkä niin yksiselitteinen. Nimittäin sisäinen turvallisuus. Poliisin määrärahoja on lakkautettu liikaa. Me tarvitaan poliisia pitämään yllä yleistä turvallisuutta. Me tarvitaan yleistä rikostorjuntaa, joka on kestävällä tasolla. Me lähestytään tällä hetkellä Suomessa 7000 poliisimiehen kriittistä rajaa. Ja sitä pidetään todellakin kriittisenä rajana. Sen alle ei voida enää mennä. Tai muuten rikolliset pääsee helpolla. Näin ei voi olla. Meillä on myös terrorismin uhkaa. On ollut vaalipaneeleissa, on varmaan 15 vaalipaneelissa käynyt ja
kovin moni muiden puolueiden edustaja, kun puhuttu terrorismista, hän on sanonut, että meillä ei ole terrorismin uhkaa. Meillä on terrorismin uhka, rouvakin siinä eturissa kyllä tietää, meillä on terrorismin uhka. Ikävä kyllä, Eurooppaan on rantautunut terrorismin uhka. Terrorismin uhka lisääntyy, se johtuu ainakin kolmesta asiasta. Ensinnäkin, me otetaan liikaa ei-työperäisiä maahanmuuttajia. Ja valitettavasti, kun me otamme paljon ei-työperäisiä maahanmuuttajia, niin siinä väestön osassa usein on myös osa tällaista ääriainesta, joka aiheuttaa ja kiihdyttää tätä terrorismiuhkaa. Lisäksi meidän kotoutuminen epäonnistuu. Integraatio tökkii tällä hetkellä. Katsokaa Ruotsia, katsokaa Saksaa. Merkelkin sanoi, että meidän maahanmuuttopolitiikka on epäonnistunutta. No miksei sitten meillä voi olla pääministeri, joka sanoo, että on meidänkin maahanmuuttopolitiikka ihan samaan suuntaan menossa kuin Saksassa ja Ruotsissa, niin tehdään me siitä onnistunutta. Perussuomalaiset nuoret sai tuossa muuten, just pari päivää sitten luin, niin sai erittäin hyvän kirjan ruotsidemokraateilta. Ruotsidemokraattien terveiset Suomeen on, älkää antako täällä tapahtuu samaa kuin Ruotsissa. Pitäkää Suomesta huolta, Ruotsissa ollaan mokattu.